Tuossa se laavu on. Se pääsee järvenkin yli, mutta tai se kestää. Osku! Tää nyt saatana tää pieni mettälampi kyllä kestää. Tuu tänne päin. Tuossa menee kyllä ihan se kahdinnan polkukin. Tää pääsee ihan tuossa näkyy noi, mutta teet yltikin. Tää pääsee ihan kunnollakin kesällä kävelee. Katsotaan saadaanko nuo notski päälle. Mulla ei ole mitään muuta kuin sytkä mukana. Ei mitään sytytekkejä tai mitään kuin tällaisia puita. Muuta kuin tuommoisia saatanamoisia halkuja. Tää on aika... Tää järvi, tää ei mikään kauhean puhdas pesi tässä näin. Ja tässä nyt uimaan pääsee kumminkin. Tuossa on kesällä pieni laituri. Tällainen paikka.